Hiihdä Kaisan matkassa Pohjois-Karjalassa. No niin, ja matkamessujen kierros Pohjois-Karjalan osastolla on nyt päässyt tänne Pielisen Karjalaan, eli Koli, Bomba, mitäs kaikkea meillä täällä sillä alueella onkaan. Miten te määrittelisitte tuon Pielisen Karjalan alueen? No Pielisen Karjalan aluehan on laaja, mutta nyt me puhutaan pohjoispäästä, eli tässä minä olen tuolta Nurmeksesta Pompa-alueelta ja sen alueen tapahtumista haluan mielelläni kertoa. No minkälaisia liikuntatapahtumia teillä siellä alueella on? Mihin sinä itse osallistusit? No en ole kovaa hiihtämään, mutta suosittelen kaikille niitä maisemahiihtoja ja muita. Ja sitten siellä on Vaarojen maratonia juoksupuolelle ja gravel-pyöräilytapahtumia. Että paljon sieltä löytyy. Ja no toki Juuka-ralli ollut, en ole ihan varma tuleeko se tänä vuonna, mutta viime vuonna oli, että siellä ajetaan myös autollakin kovaa. Selvä. No kestävyysurheiluhommat on enemmän minun juttuja kuin rallit. Mutta entäs sitten teillä siellä pohjoisosassa? No meillä on siellä kulttuuritapahtumia aika paljon, eli Nurmeksen kesämusiikki, silloin heti heinäkuun alussa. Sitten meillä on siellä tämä avoimet ovet, eli vanhan kauppala avoimet ovet, semmoinen aika ihastuttava puutaloalue, jossa on joka asukkaat aukaisee päiväksi ovensa ja siellä voi vierailla. Ja siellä on pieniä ravintoloita ja kahviloita ja tämmöinen näin. No kiva kokonaisuus. Tietysti tuolta alueelta tuo Koli on varmasti ihmisille se kaikista tunnetuin kohde kansallispuistoinen. Mikä on sun suosikkipaikka Kolin seudulla? Jos mietitään Kolin seutua, niin varmasti se Mäkrän pisto on se, mikä pitää aina käydä tekemässä. Siinä tulee hiki ja siellä on hienot maisemat. Ja mullakin itse asiassa mä tykkään enemmän siitä maisemasta Pieliselle Mäkrältä kuin siitä Ukkokolin päältä. Tai sitten se johtuu vaan siitä, että siellä ei ole kumma kyllä ihan samanlaista ruuhkaa kuin siinä Ukkokolin päällä. Onko joku semmoinen vielä vähän joku toinen paikka, semmoinen tuntemattomampi helmi? No Ryläys on semmoinen, mikä kannattaa käydä katsomassa, että se on kiva paikka. Hyvät polut menee sinne ja siellä on hyvä tuommoinen laavu, että missä pystyy makkarat sitten paistamaan. No sitten jos lähdetään tätä karttaa menemään eteenpäin, Juuassa me jo käytiin, mutta sitten tulee seuraavaksi tonne Pompaan, eli Nurmeksen seudulle. Mitäs helmiä siellä? No sieltähän löytyy meiltä kansallispuistoja ympäriltä monta, eli Hiidenportin kansallispuisto, Tiilikkajärven kansallispuisto on siinä niin kuin lähialueita. Ja sitten jos haluat oikein lähteä sitten katsomaan, meillähän on esimerkiksi Toivontornin näköalapaikka, eli siellä Kohtavaarassa, ja siellä on paljon semmoisia paikkoja, missä kannattaa kyllä vierailla. Ja noista kulttuuritarjonnoista vähän niin kuin kerroitkin, ja Bombaltaan löytyy se vanha hieno kylä. Siellä taitaa elokuviakin tälläkin hetkellä olla kuvaamassa. Joo, näillä näkymillä on se kylä siirtyy nyt sinne Pompa-alueelle. Eli se on jatkossa sitten tapahtumakäytössä ja muussa käytössä, että sinne pääsee yleisö tutustumaan. Ja se on aika hieno kokonaisuus, kunhan se valmistuu. Selvä, kiitos. Miten Pompalta jatketaan vielä tuolta Pielisen toiselta puolen Lieksan suuntaan, niin mitäs matkailijalle löytyisi Lieksasta? No Lieksasta varmaan Ruuna-alue on semmoinen, joka on, ja Vuonislahden alue tällä hetkellä. Ja Ruuna on koskenlaskupaikka? Joo, se on koskenlaskupaikka ja kalastuspaikka ja sitten siellä on vaskiviikothan aina kesäisin, niin siellä kannattaa käydä kuuntelemassa vähän musiikkiakin. Selvä. Mäkään en ole Ruunaalla koskaan käynyt laskemassa koskee. Pitäisi ehkä se käydä hoitamassa pois ensi kesänä. Selvä, mutta kiitos teille. Hiihdä Kaisan perässä, Kaisan tarinoita.